Tarkas. Terve. Terve. Sä näytät henkilökunnalta. Kyllä, eli opettajana täällä. Ja... Onko tässä teidän turvallisuusalan opiskelijoita hommissa? On. Täällä on kolmannen vuosikurssin opiskelijoita, jolla tämä pitäisi jo kohtuullisesti sujua tämä. Teiltä siis opiskelijat täältä valmistuu turvallisuusalalle. Mitä kaikkea siinä on? Turvallisuusalan perustutkintoa ja muun muassa yhtenä valinnaisena tutkinnon osana siellä on tämä turvatarkastustoiminta. Ei välttämättä ole kaikissa oppilaitoksissa, mutta meillä tätä on nyt useita vuosia tehty. Teillä valmistuu täältä ihan ympäri Suomen jatkuvasti turvallisuusalan ammatti. Joo, eli turvallisuusvalvoja on tutkinto, valmistumisnimike sitten. Onko nesteitä, isompia metalleja tai muuta elektroniikkaa? Ei valitettavasti. Selvä. Voit mennä siitä läpi. Kiitos. Kiitos. Tietysti. Moi. Päivää. Turvatarkastus nyt tehdä. Selvä. Laita kädet sivuille. Löytyykö antiikkia? Kadonnut kolikko. Tämä on aina etsinyt. Eikö löydy? Ja siellä. Ha! Mikrofoni, tietysti. No, tää kuuluu tähän TV-työhön. Pääsikö tällä läpi, jos... Se olisi kannattanut jättää tuonne toiselle puolelle.